Käydään tällä videolla läpi lisälaskelman muodostaminen NetWriterissa. Tässä esimerkkitapauksessa kuukauden normaali palkkalaskelma on jo muodostettu ja maksettu, ja työntekijälle halutaan vielä muodostaa lisälaskelma samaiselle kaudelle. Lähdetään liikkeelle tavalliseen tapaan palkat, palkkalaskelmat ja jaksot kohdasta. Ja jos laskelma halutaan muodostaa kaudelle, joka on jo suljettu, voidaan klikata Näytä kaikki palkkajaksot ja valitaan täältä haluttu kausi. Jos haluamme muodostaa lisälaskelman useammalle henkilölle kerralla, voimme valita kaikki halutut henkilöt massana tästä valituksi ja klikata Muodosta lisälaskelman valituille. Tai jos haluamme muodostaa lisälaskelman vain yksittäiselle henkilölle, voimme klikata lisälaskelma-otsikon alta löytyvää Muodosta kohtaa. Oletuksena kiinteät palkkaperusteet eivät tule enää mukaan lisälaskelmalle, mutta jos ne kaikki tai jokin näistä haluttaisiin valita mukaan laskelmaan, niin ne voitaisiin tästä ottaa mukaan. Tässä tapauksessa haluan kuitenkin maksaa saajalle vain ylimääräisen bonuksen, eli en valitse kiinteitä palkkaperusteita mukaan. Valitaan haluttu palkanmaksupäivä ja tarvittaessa voimme ottaa kantaa myös tositteen päiväykseen. Tämän jälkeen klikataan Tallenna ja muodosta palkkalaskelmat, jolloin ohjelma muodostaa kaudelle nollasummaisen palkkalaskelman. Pääsemme muokkaamaan laskelman sisältöä valitsemalla Muokkaa. Ja jos tässä yhteydessä toteaisimme, että haluaisimme kuitenkin mukaan ne kiinteät palkkaperusteet laskelmalle, voisimme klikata täältä Palauta palkkalaskelman alkuarvot, jolloin ohjelma toisi ne mukaan tänne vielä. Tässä tapauksessa haluan kuitenkin maksuun tosiaan vain erillisen bonuksen, eli pääsen valitsemaan sen täältä lisää uusi palkkalajirivi. Avataan valikko ja täältä valitaan bonus ja klikataan vielä lisää. Annetaan maksulle sieltä summa ja jos haluamme, voimme antaa tänne selitteen. Tarpeen mukaan voimme ottaa kantaa myös tiliöinteihin sekä kustannuspaikkaan. Klikataan Tallenna ja nyt ohjelma on muodostanut sinne maksuun bonusrivin. Tästä eteenpäin laskelman käsittely tapahtuu aivan kuten normaalin palkkalaskelman kanssa. Eli ellei mitään muita muutoksia ole tulossa, voimme sulkea laskelman tuosta suljepainikkeesta. Merkitään se käsitellyksi ja tästä vielä toimitetaan se palkansaajalle, eli palkansaajan asetuksista riippuen toimitustapa joko verkkopalkkatulostuspalvelu tai sitten paikallinen tulostus. Ja siirretään tästä valittu laskelma maksatusnäkymään odottamaan maksamista. Sen jälkeen voimme muodostaa laskelmalle tositteen. Ja voimme tarkistaa tositteen normaalin tapaan klikkaamalla tositteen numeroa. Ja täältä voimme katsoa läpi esimerkiksi, että kustannuspaikat ovat halutunlaiset. Palataan takaisin edelliselle sivulle. Ja täältä voimme tarkistaa myös tarkisteraportin. Eli sieltä voimme katsoa, että palkanlaskennan kirjaukset vastaavat kirjanpidon vientejä. Palataan taas äskeiselle sivulle. Ja ellei tälle kaudelle ole mitään muuta tulossa, voidaan klikata Poistu ja vapauta jakson lukitus. Ja sen jälkeen siirrytään maksamaan palkkalaskelma. Eli valitaan palkat, maksa palkkoja ja täältä haluttu laskelma ja klikataan vielä jatkon vahvistusnäkymään. Ja tästä maksaja lähetä palkkatietoilmoitukset. Nyt lisälaskelma on siirretty maksuun.